Pitäisikö työn aiheuttama vitutus laskea työajaksi? Mun mielestä pitäisi. Siksi musta tuntuu, että tässä radiomafiassa toimiminen, niin siinä on huono tuntipalkka. Eikö sulla itsellä serkkua? Yes. Yes, I have. Who is? Ai missä? Kuka on sun serkkusi? Ai, se on Keino. Noniin. Sano, missä? Että minulla on yksi, siis yksi serkku. One cousin. I've got a cousin. Mitä? I've got a cousin. I've got a cousin. What is his name? Elmo. He's, aloita, he's. He is Elmo. How old is he? En mä tiedä. He's four. He's four. Have you got any aunts? What? Have you got any aunts? Niin, eli tämä juttu liittyy samaan, mitä sä sanot meille. Eli sä et ole nyt matkustanut junassa. En. Siellä on uusi kuuluttaja. Niin kuin ihan kuuluttaja. Ja sit se on hyvä, kun sä esittelee. Itse asiassa myös niin, että sen nimi on Kai Plotti. Joo. Niin se, Kai. Se Kai Plotti. Joo. Niin sit se puhuu tällä tavalla. Arvoisat matkustajat, saamme kohta seuraavalle asiaan. No nyt jäänkin äkkiä juu tuonne ovelle ja nyt äkkiä mennään niinku lujaa, ettei ovet lyö nenäpää. Eikö se ole hauska? Sitten sen lisäksi aina asemien välillä, kun ei ole tarvinnut noita kuuluttaa, niin sitten se on... Joo, eilen Jenni osti 3 000 000 koruja vaikka ja hepeniä vaikka, palkka on vaan 2,5 tonnia kuussa. Sitten kolmas vinkki. Sitten sillä on Facebook-sivu. Mä oon seurattu sitä. Sitten se, kaikki sen viestit on isolla kirjaimella. Käpsillä. Semmoinen on Kai. Okei. Okay. Tiedätkö mistä se tuli? Kato, kun sä sanot, että kun me jäädään saunaan keskenämme, että älkää sitten kailottako. Nytkö vasta tuli? Meni läpi. Yes. Mä mietin, että missä se palkitseva nauru on. Joo, mä tulin se sieltä. Mä tulin se sieltä. Tää päivä on pelaaja. Niin mä ajattelin, että tässä olisi aivan loistava siis niin putouksen hahmo, siis ihan oikeesti. Kaivottaa. VR on uusi kuuluttaja.